Onko ne jakanut voimaa? Joo. Kyllähän sinä olet pedagogia. Asui kai kokenut hyvin. Onko ensin? Mutta me ei ole. Mihin ne kuoli? Moikka Pää! Äsken yksi, no sitten on taas sitten kaksi. Sitten on 20. Sitten 20. Se on nyt toinen tuo käytävä tuolla sitten se lääkärikäytävä. Tuokiassa on niitä ennen kato, ei heilahtaa. Ei minun numerona ei ole mitään. Hyvä, kun tutti tännekin. Nämä kaikki on kerrassa ainakin 5 aikaisin. Minä tarvitsis muus olla lääkkeellä. Tai semmonen reseptikirjoittamisoikeus, missä katsonut tietokoneelta, mikä resepti se pitää olla. Ja ottanut se antibioottikuuri ja ataraksin siihen lisännyt vielä ja suunnitelman kekon. Ei tässä kun lääkereseptistä. Mulla on ollut niitä kuuria niin monesti, minä tiedän sen lääkkeen niin melkein nimen. Mitä tässä ollaan vain. Mitä tuolla lukee? Kippura. Joo, minäkin tiedän. Senhän Viiville lähetin kuvan siitä. Kyllä. Saat sä videolla?
Näkyy ne roiksuu. No minä näen tämän ihan. Tämä on musta. Mihin sitä? Olisi tuolla tuo Akkaminen, eikä kuulitko sen minä selitin sitä. Ei. Onko tuossa rupesi sanomaan, että ei te oma lääkäri. Minä tulen tänne, kun minä sanoin, että joo, minä tiedän nämä systeemit, teidän jutut. Minä olen teillä jalannutkin tässä ja minä olen ollut 4 vuotta juossut tiellä ja mä tiedän kaikki systeemit. Minä haluan nyt vaan lääkäriä, että en minä halua mitään teitä oppituntia tässä. Että ymmärtäisikin nyt hyvä ihminen, että tässä nyt ei ole mistään muuta kysymystä. Minä haluan tänä päivänä mutta menet ennen terveyskeskukseen omalääkäriltä pyytämään aikoita. Nehän on tietysti neuvottu nuo henkilökunta, miten pitää niin tehdä. Se on, että no se nyt tuossa nauhalla saa.